Perunan maalevintäisiä tauteja voit torjua käsittelemällä maan istutuksen yhteydessä. Amistar on hyväksytty Infurov, eli penkin käsittelyyn, perunaseiten ja mustapistetauden torjuntaan. Nämä taudit aiheuttavat määrä- ja laatutappioita perunassa. Amistar-käsittely tehdään istutuksen yhteydessä asettamalla suuttimet istutuskoneeseen. Tarkoituksena on käsitellä penkissä olevaa maata, ei itse siemenmukulaa. Kun maa käsitellään, muodostuu mukulapesän suojavyöhyke tauteja vastaan. Suuttimia on tehtävä suhteellisen suuri pisarakoko, jotta ne eivät tukkeudu. Suuttimet voi asentaa eri tavoin istutuskoneeseen. Tähän koneeseen ne on asennettu niin, että yksi suutin käsittelee siemen perunan alle jäävän maan ja toinen käsittelee sen päälle kaatuvan maan. Suuttimet voi asentaa myös niin, että ne ovat vierekkään ja käsittelevät maan, joka peittää mukulavesen. Amistarin käyttömäärä on 2 litraa ja vesimäärä 50-100 litraa hehtaarilla. Tarkoituksena on siis käsitellä mukulapesän alueelle tuleva maa. Vältä ruskutteen osumista suoraan siemenmukulaan. Kylmissä oloissa se voi hidastaa taimettumista, vaikka muuten se ei ole haitallista. Näin saat myös parhaan tehon perunan maalevintäisiä tauteja vastaan.